Joo, kyllä. Joo. Tässä ikkunassa. Diana jostain masterista. Mutta minä selkään niitä. Masterista. Se on BB. BB, Trophies. No, Trophies taitaa tulla. Joo, se on kaksi. Tässä, tulee sisään. Yks vielä, yks vielä! Käkkii! Käkkii! Viimeksi nähty tässä. Okei, mä tuun hakemaan se sitten. Meni katolle. Joo, okei. Mä siihen parvekkeelle. Joo. Jos se tulee punaisiin ylös, niin ei unu ampua sen. Tuu veistää mua. Uusi veittää mua tänne tota. Me ei oo tässä tulossa. Okei. Jää. 90 viikkona. 90 viikkona. Joo, lähti pois. Okei. Räplää. Tule hakee sua. Se on nyt tässä Martin. Jeeeissi! Jee! Ole hyvä vaan. Kiitos. Aha! Vielä sotkaneissi.